Minä olen Vimis ja tervetuloa Paskapelien pariin. Peliohjelman, joka sukeltaa päätä pahkaa paskaan ja kaivaa listalleen maailman surkeimpia videopelejä. 14 vuotta on pitkä aika. Siinä ajassa Suomi kävi läpi 3 hallituskautta, kun taas amerikkalaiset videopelin kehittäjät saivat aikaiseksi vain 1 videopelin. 3D Realmsin aloittama ja Gearbox Softwaren viimeistelemä Duke Nukem Forever julkaistiin vuonna 2011, joka päätti valtavan hypen ja pitkän odotuksen, suurilta osin henkiseen pahoinpitelyyn. Julkaisun myötä monet ihmiset järkyttyvät, miten surkeasti 14 vuoden kehitys oli hyödynnetty. Eikä tosin kieltäminen, etteikö pelin kehitys olisi ollut katastrofaalinen, koska 3D Realms vaihtoi pelimoottoria useammin kuin sukupuolitautiomistaja Rauman meren juhannuksessa. Se, että pelin valmistumisaika oli loputon kuin nälkävuosi, ei tee pelistä huonoa. Syyt ovat aivan muualla. Duke Nukem Foreverin tarinassa on kulunut 12 vuotta avaruusolioiden viimeisimmästä maailmanvalloitusyrityksestä, kunnes yhtäkkiä paikat alkaa jytisemään ja naisia katoamaan. Duke Nukemissa tarinat ovat olleet yleensä toissijaisia, tosin tässä tekijät ovat selvästi yrittäneet jotain, mutta silti kaikki lankeaa mauttoman pissi- ja paskahuumorin harteille. Ja sitten on tämä. Peli heittää naamalle vittu raiskausläppää, joka saa paatuneimmankin sovinistisian viiltämään puukolla kyrpäänsä. Vitun oksettavaa. Jos tarinan kuljetus nojautuu lähinnä huonoon huumoriin, niin itse toiminta on tylsää ja helvetin puuduttavaa, joka nojautuu puolestaan surkeisiin minipeleihin, busleihin sekä muihin erilaisiin juosten kustuihin segmentteihin. Kaikki nämä vaan turhauttaa, kömpelöittää ja hidastaa toimintaa. Yleensä vaihtelevuuden pitäisi virkistää pelinautintoa, mutta pelaaja ähkii turhautuneena enemmän kuin pirajalla runkattu sika. Ei jumalauta. Ei vittu, pitääkö mun oikeasti? No, niinpä tietysti. Aha, just niin. Haista paska. Haista vittu paska. 9 tuntia tästä ilosta vaihtaisi ennemmin 3 tuntiin sähkötuolissa ja maksaisi tuplahinnan. Teknisesti peli on yhtä anaalivaahtoa. Ohjaus on kankea ja erityisesti aikaisemmin mainituissa minipeleissä ja ajo-osuuksissa. Suuhun jää vaan paskamaku siitä, ettei peli osaa päättää ohjauksensa puolesta, onko se Colin McRae Rally vai Call of Duty. Duke Nukem Forever tykkää myös junnata tekstuurien lataamisen kanssa, ja grafiikka on yleisesti epäselvän pehmeää kuin kuvaruudulle olisi heitetty vattuhilloa. Duke Nukem Foreverin soundtrack on kuitenkin huipputasoa. Sen 1 tunnusbiisin verran, joka on taas 1 000 000 muunoksista alkuperäisestä biisistä. Muu pelin musiikki ei jätä edes haamujälkeä aivojen hippokampukseen. Loppujen lopuksi sanottakoon, että mitä Gearbox viimeisteli, on teknisesti ontuva peli, jonka pilkkua voisi nussia lähes loputtomiin pitkistä latausruudusta aina Power Armor läpän ja ekomittarin eli regeneroituvan helan ristiriitaan asti. Moni mieltää pelin varsin hyväksi keskivertopeliksi ja arvostelusta huolimatta maailmassa on olemassa todellakin paljon paskempiakin pelejä. Lopputulos oli tylsä, puuduttava ja lapsellinen tekele, jonka olisi voinut toteuttaa samoin, miten ruotsalainen Machine Games toteutti tunnelmallisen ja särmikkään Wolfenstein The New Orderin. Kaikki toteutettiin vaan niin vitun paljon paremmin ja vain 4 vuodessa. Tässä oli paskapelit. Ensi kerralla lista jatkuu uudella kakkakikkareella. Se on morjens. Surkeita pelejä on monenlaisia, mutta harvoin tulee eteen todella kyseenalaista paskaa. Kun kukkahattutärit raivosivat Grand Theft Auto San Andreaksesta, samaan aikaan pelaajat pääsevät murhaamaan jo kerran elänyttä oikeaa presidenttiä. Kaikki alkaa kohtalokkaasta päivästä vuonna 1963. Dallasissa marraskuun 22. päivä kyseistä vuotta tapahtui murha, joka havahdutti niin Yhdysvaltoja kuin myös koko maailmaa.
Saattuessa kulkenut presidentti John F. Kennedy salamurhattiin limusiininsa Dealey-plaasan aukiolla, joka on kiistellyin murha koko ihmiskunnan historiassa. Moni kysymys jäi auki salamurhaajan Lee Harvey Oswaldin tullessa itse murhatuksi vain 2 vuorokautta myöhemmin. Vuonna 2004, 41 vuotta John F. Kennedyn salamurhasta, skotlantilainen pelifirma katsoi helvetin järkeväksi julkaista pelin, jossa pelaaja voi astua Oswaldin kenkiin ja ampua presidentin uudestaan hengiltä. Mitä vittua, saatana! JFK Reloaded alkaa kertomalla sinun olevan salamurhaaja, ja ideana on suorittaa tietyt haasteet, jotta historia uusiutuu mahdollisimman tarkasti. Peli vie sinut samaan aikaan ja rakennuksen Texasin koulukirjavaraston 6. kerrokseen, josta ase laukaistiin 3 kertaa. Presidentin saattue lähestyy hitaasti risteystä, ja kun auto kaartaa Elm Streetille, on aika ampua. Yksi luoti huti, toinen niskaan ja 3. päähän. Auto kaartaa nopeasti pois paikalta, jonka jälkeen ihastellaan vittu hidastusta kuin selänne olisi tehnyt hattutempun. Tämän jälkeen kerrotaan dataa suorituksestasi sekä mitkä haasteet onnistuivat ja mitkä ei. Peli antaa myös pisteitä sekä vähentää niitä sen mukaan, miten onnistuit tai epäonnistuit historian uusimisessa. Keillä vitun selkärangattomilla siannussioilla oli otsaa tehdä simulaattori, jossa tapetaan oikea historian henkilö? Herkutellaan vittu oksettavilla hidastuksilla ja lopuksi pisteytetään koko paska, miten hyvä murhaaja olet. JFK Reloadedin valmisti Traffic Software ja sen 10-henkinen työryhmä, joista jokainen putosi vauvana pää edellä lattialle kätilön käsistä. Näin ilmeisesti myös tapahtui yrityksen markkinointipäällikölle Kirk Evingille, joka astui julkisuuteen puolustamalla peliä, että sen tarkoituksena todistaa yhden ampujan teoria todeksi. Puolustelu viattomuudesta valui kuitenkin ripulina viemäriin, kun samaan aikaan firma piti yllä sairasta kilpailua, jossa eniten pisteitä saanut, eli toisin sanottuna parhaiten historian toistanut pelaaja voittaa $100,000. Tapa presidentti, ansaitse fyrkkaa. Voitteko pelin kehittäjät hypätä vaikka vittu perse edellä miekkaan? Joku todellakin voitti 784 pistellä 1000, mutta palkintosumma jäi jostain syystä $10,000. Ilmeisesti peli ei tuottanut tarpeeksi hilloa. Kyllä, peli oli tosiaan kaupallinen, mutta se mitä pelin alkuperäinen hinta oli, ei voi tietää. Kilpailun jälkeen JFK Reloadedia myytiin kuitenkin $5 alennettuun hintaan, kunnes se siirtyi ilmaisjakeluun pelin sivuston sulkeuduttua vuonna 2005 ja firma katosi kuin pieru Saharaan. Se, että itse peli kestää vaivaisen vitun minuutin, grafiikat ovat sahalaitaista paskaa ja tähtäminen on kuin hipelöisi limaista lahnaa, eivät vaikuta tämän pelin paskuuteen, vaan se, mitä peli edustaa. Olette ehkä kuulleet kukkahattutätien haukkuvan väkivaltaisia pelejä murhasimulaattoreiksi, mutta tähän peliin se termi osuu täydellisesti. Se on häikäilemätön, epäinhimillinen ja moraaliton rahastus, joka ei kunnioita uhria eikä hänen omaisiaan. Eivätkö pelin kehittäjät missään vaiheessa mustilla sydämillään ajatelleet, miltä heistä tuntuisi, jos joku tekisi murhapelin heidän velistään ja vanhemmistaan? On todellakin vaikea käsittää, miten tämänkaltainen peli on edes perkele olemassa, ja vähiten sitä ymmärsi John F. Kennedyn veli, edesmennyt Ted Kennedy, sanoen peliä kuvottavaksi. On oikeastaan kohteliaisuus luonnehtia peliä kuvottavaksi. Todellisuudessa se on visvaista räkää kuparunteleman norpan perseestä, jolle Traffic Softwaren pojat imettivät mulkkuaan kullan kiilto silmissä. Arvon rahan ahneat idiootit, haistakaa vittu. Tässä oli paskapeli tällä kertaa. Seuraavalla kerralla taas jotain muuta. Se on morjens. Vampyyrit. Nämä mytologiset, usein romantisoidut olennot ovat olleet aina osa kirjallisuutta, sarjakuvia, elokuvia sekä videopelejä. Vaikka ne ovatkin yleensä loistavaa lähdemateriaalia, niin niistä saa joskus aikaiseksi sanoin kuvaamatonta paskaa. Tämä kertassa paska-arvostelussa onkin Dracula The Days of Gore. Vuonna 2006 julkaistu Dracula The Days of Gore on niitä pelejä, joista löytyy hyvin vähän tietoa. Joku tai jotkut ääliöt väsäsivät jossain paskaa dollarien kiilto silmissään ja tietysti vailla itsekriittisyyttä tuotteeseensa.
Tämän jälkeen joku suostui vielä julkaisemaan koko ripulin. Ja vieläpä laserlevyllä. Pelin kehittänyt taho oli mystinen Wolf Group, joka katosi jäljettömiin kolmannen pelinsä jälkeen. Näistä kolmesta Dracula The Days of Gore oli heidän toinen peli, vai pitäisikö sanoa toiseksi viimeinen. Julkaisusta huolehti puolestaan varsin nimetön Inkagold-niminen yhtiö, joka kesäkuussa 2005 paukutteli henkseleitään 1000 peliä sisältävällä katalogillaan. Mitä nämä vitun pelit olivat, emme tiedä, mutta yhtiö vaipui myös unholaan vuoden 2010 paikkeilla. Vuoden 2006 julkaisuna Dracula The Days of Gore on järkyttävää paskaa. Ensimmäisenä naamalle sylkee pelin grafiikat, jotka olivat 10 vuotta jäljessä jo julkaisun aikaan. Tosin se on saman verran edellä aikaansa, mitä tulee nykyisin Steam Greenlightin räiskintäjulkaisuihin. Mallinnukset ja tekstuurit ovat kauheaa paskaa. Puhumattakaan animaatiosta ikään kuin kaikilla olisi joku vitun halko perseessä. Tämä on peli, jossa mikään ei näytä hyvältä ja edes ihminen ei näytä itseltään. Niiden mittasuhteet ovat päin vittua ja hirviöistä ei tiedä mitä ne ovat. Niiden luulisi olevan vämpyrejä, mutta mikään niistä ei syöksy kaulaa puremaan. Yhdet idiotit ampuvat ritsalla, jotkut naiset leijuu ilmassa ja toiset taas heiluttavat puukkoa. On vetosädettä ampuvia äijiä, ristiretken aikaisia luurankosotilaita, sinisiä ihmissusia, siivekkäitä demoneja sekä muita randomeja runkkareita. Vämpyyriaspektia edustaa myös se, että kaikki seulaksi ammutut kusipäät viimeistellään vaarnalla. Mutta minkä vitun takia vaarnaa tökitään ihmissusiin ja luurankoihin? Tyypit eivät näköjään tienneet, mikä vittu on vämpyyri, mikä ihmissusi tai mitä olivat ylipäätään tekemässä, tai millä nimellä edes kutsuivat omaa peliään. Jokainen kenttä päättyy nimittäin ruutuun, joka kertoo sinun pelaavan Dracula the Bloody Daysia. Miten tyhmä voi ihminen olla? Tämä vitun vaarnalla tökkiminen on yhtä syöpää, joka hidastaa peliä aivan saatanasti. Muutenkin pelattavuus ja tekninen toteutus on järkyttävää linnun paskaa. Hahmon kävely muistuttaa enemmän liukuportaassa seisomista, kun taas juostessa jätkä muuttuu Naton raketiksi. Ampuminen on tunnotonta rytkettä, eikä aseiden lataamista voi keskeyttää. Ongelmallisin ase on enemmänkin puoliautomaattista muistuttava minigun, joka lataa vuosisadan ajan, ja koska lipas on erittäin rajallinen, asetta saa olla lataamassa koko vitun ajan. Vastaavaa aivosyöpää kehittävä ominaisuus on hyppiminen. Äijä pystyy hyppäämään vaivaisen 3 senttiä maasta, ja kaikki panokset ovat yleensä pöydällä, joten kerää siinä sitten niitä saatanan panoksia. Mitä vittua kehittäjät oikein ajatteli? Pelissä on myös tietysti kaikenlaisia persereikää hymyilyttäviä bugeja, ja äänitehosteet on pöllitty muista peleistä, kuten Half-Lifeista ja Duke Nukem 3D:stä. Jos joku on koskaan miettinyt, kuinka paljon paskaa voi mahtua yhteen peliin, niin älä etsi kauempaa. Se on nimittäin tässä. Mutta mikä on pelin tarina? Olipa kerran synkkä ja myrskyinen yö, koska sitä ei vittu ole. Pelissä ei nähdä minkäänlaista alkupohjustusta, dialogia tai tekstiä. Pelaaja on joku, joka tappaa hirviöitä, koska syyt. Peli ei myöskään kerro, miksi hirviöitä on olemassa tai mikä on heidän masterplan. Dracula The Days of Gore on vaan olemassa, eikä sille ole mitään vitun syytä. Pelissä on vain yksi kaava, tapa hirviöt, kerää kaikki kristallit ja pelasta panttivangit. Jos edes vittu pystyt, koska tämä laskee alleen enemmän kuin kusirakkoon potkittu hervantalainen pultsari. Tuleeko myös mitenkään yllätyksenä, ettei pelissä ole edes itse Draculaa? Kyllä. Nämä pelin kehitteeksi itseään kutsuvat kyrpäyriöt eivät sisällyttäneet vämpyrien ruhtinasta, saati minkäänlaista viimeistä pomotaistelua koko tuotokseen. Miksi vitussa sitten Dracula mainitaan pelin nimessä? Se on sama kuin kustantaisi pornolehteä kannet täynnä kauniita naisia ja sisäsivulta löytyy vain vittu kyrpiä. Minä syön ennemmin vaikka ahnaasti omaa paskaa kuin pelaan ikinä tätä vitun roskaa sekuntiakaan. Älkää koskeko tähän vitun peliin ikinä. Dracula The Days of Gore on rumaa, typerää, rikkinäistä paskaa. Se ei puraise kaulaa, vaan sielua yhtä lailla kuin katsoisi vierestä kaveria, jota potkitaan kiveksille. Se on epämiellyttävä vuoristorata, jonka toivoisi päättyvän betoniseinään 200 km/h.
mutta näihin sanoihin ja tunnelmiin näemme taas ensi kerralla. Se on morjens. Mitä tulee, kun yhdistetään Aliens-elokuva ja Gearbox Softwaren narsistisen toimitusjohtajan valheet? Peli, jota kaikki halusivat, mutta lopputulosta ei halunnut kukaan. Tällä kertaa paskalistalle päätyi helvetin huono Aliens Colonial Marines. Aliens Colonial Marines oli pelihistorian yksi odotetuimmista ikuisuusprojekteista sekä samalla yksi katastrofaalisimmista lisenssipeleistä. Kun hypeä markkinakoneisto polkaistiin käyntiin, Gearbox Softwaren toimitusjohtaja Randy Pitchford tyytyi syöttämään pelkkiä valheita sekä pelistä julkaistu demovideo oli vain silmän lumetta. Lopputuloksena piti olla visuaalisesti elokuvaa jäljentävää grafiikkaa sekä dynaamista valaistusta, persoonallisia sotilaita, älykkäästi liikkuvia xenomorfeja ja upeita toimintakohtauksia. Mikään edellä mainittu ei päätynyt kaupalliseen versioon, joka raivostutti niin pelaajia kuin myös Aliens-faneja. Gearbox paskoi kaikkien niskaan julkaisijana toiminutta Segaa myöten. Maailmalla liikkui huhu, että Gearbox oli käyttänyt peliprojektiin saadut varat Borderlandsin jatko-osan kehitykseen. Tätä varmentaa enemmän tai vähemmän fakta siitä, että yhtiö linkosi Alien-projektinsa Timegate-nimisen studion harteille. Paskamyrskyn noustessa vika ei ollut Gearboxin, vaan Randy syytti Timegatea pelin erilaisuudesta ja Segaa markkinoinnista. Randy on myös maailman ainoa ihminen, joka omien sanojensa mukaan rakastaa peliä kuin omaa lastaan. Tarinaltaan Colonial Marines sijoittuu elokuvasarjan toisen ja kolmannen osan välille. Kolmannessa elokuvassa toiseen tähtijärjestelmään ajautunut sulako on takaisin pahamaineisella LV-426, joka on elokuvia tuntevalle järjenvastainen asetelma. Tämä on vain esimakua muista sekopäisistä järjettömyyksistä ja tulevista juoniaukoista. Pelaajalta nämä eivät jää huomaamatta, sillä peli osoittaa sormella kaikki epäkohdat samalla hiljentäen kyseenalaistajat. Hei, miten se alus tänne päätyi? Kiitos keskeytyksestä! Nyt vittu huoraa turpakii! Kaikista kaistapäisin kohtaus on tarinan kliimaksi, kun sotilaat löytävät kolmannessa elokuvassa jauhen lihaksi mössäytyneen Hicksin elossa. Asia selitetään jälleen kerran tuttuun tyyliin. Joo, miten sä tänne päädyit? Turpa umpeen vitun sika ja osta DLC. Peli epäonnistuu täydellisesti tarinankerronnassa, joten on vittu myös turhaa luulla, että hahmoihinkaan olisi paneuduttu. Ne ovat nimittäin yhtä persoonallisia ja moniulotteisia kuin paskalla roiskitut ruskeat seinät. Kuten aikaisemmin sanottu, grafiikka ja fysiikat kusee kuin kana kintuilleen. Kuvan repiminen käy tutuksi, kaikki on sahalaitaa, efekteissä ei ole partikkeleita nimeksikään ja tekstuurit ovat yhtä mössöä. Kiteytettynä, kaikki on yhtä vitun suttua ja paskaa, eikä välillä tiedä onko silmät sumentuneet vai johtuuko se pelistä. Animaatiollakaan ei juhlita, joista silmään pistävin on, no, kaikki näyttävät saatana vatsasta puhujien nukeilta, joilla on käsi perseessä. Suu liikkuu, mutta ketään ei vittu ole kotona. Aliens Colonial Marines yrittää olla kovasti sitä, mitä elokuva oli. Tosin siinä kohtaa, missä loppuu elokuvan tekijöiden mielikuvitus, alkaa pelintekijöiden typeryys. 5 tunnin putkijuoksulla nähdään mielikuvituksettomia xenomorfien hahmoluokkia, jotka ovat entuudestaan tuttuja muista saatanan tusina räiskinnöistä. Näitä ovat happoa sylkevät otukset, päälle juoksevat räjähtävät alienit ja panssaroitu körmy. Alieneita tosin näkyy vain silloin, kun pidetään kahvitaukoa Call of Dutyn apinoinnista. Rivisolttua työnnetään niin saatana vitusti, että pelin nimenä toimisi paremminkin Humans Corporation kusilortot. Mielikuvituksettomuudesta kärsii myös uudet ennennäkemättömät aseet, jotka omaa helvetin köyhät äänitehosteet verrattuna James Cameronin tuotantoon. Vittu miten säälittävää. Lopuksi todettakoon, että kyseessä on helvetin ruma ja tyhmä peli. Tarina on revitty kahnalta Battlestar Galactica TV-sarjan käsikirjoittajalta, jotka luultavammin rakensivat tarinan Randy Pitchfordin omien paskaideoiden ympärille. Aliens Colonial Marines on tyhmä myös teknisesti, sillä vihollissotilaat ovat aivotonta luodinruokaa ja viekkana tunnetut hirviöt juoksevat kohti kuin vaukkontuneet porot lenkkiperseessä. Mikään tässä pelissä ei ole hyvää, että sitä voisi sanoa 3A-peliksi.
Ainoan poikkeuksen tekee kuitenkin musiikki, joka oli erittäin kunnioittava alkuperäismateriaalia kohtaan. Muutoin Aliens Colonial Marines oli täyttä paskaa, joka tahraa pelaansa sielun pitkäksi aikaa. Mutta tässä oli paskapelit, ensi kerralla jotain muuta. Se on morjens. Väkivalta on yleinen aihe videopeleissä, eikä se ole outo asia, mitä tulee uskonnon historiaan, mutta mitä tulee, kun yhdistetään räiskintäpelien isoisä Wolfenstein 3D sekä Raamatun kertomukset Noan arkista? Tietysti jumalatonta paskaa. Vuonna 1994 yhdysvaltalainen Wisdom Tree julkaisi Super Nintendolle Super 3D Noah's Ark -nimihirviön. Kyseessä on Wolfenstein 3D:n pelimoottoria hyödyntävä kusipaska, jonka piti olla alun perin Hellraiser-elokuviin sijoittuva lisenssiräiskintä. Pelin kehittäjät maksavat lisenssistä $50,000, mutta peruuttivat projektin, ettei heidän yhtiönsä kristillinen imago kärsisi. Verinen väkivalta, kun ei ole ikinä ollut todellisen uskovaisen heiniä. Näin ollen Pinhead vaihtuu Noaan, mutta julkaisu itsessään ei ollut kuitenkaan pulmusen puhdas, sillä peli tuli markkinoille kyseenalaisesti ilman Nintendon sopimuksia. Seuraavana vuonna peli ilmestyi DOSille, ja nykyään pelin voi ladata Steamista. Järkytykseksi peli on saanut Steamissa enimmäkseen myönteistä palautetta, joten mistä vitusta on kyse? Wolfenstein 3D on jo itsessään hyvin päätä sekoittavaa ja kovin puuduttavaa läpyrinttiräiskintää, joten Noan arkilta ei voi odottaa sen suhteen mitään enempää. Siinä missä Wolfenstein 3D:ssä on tarkoitus karata natsien kynsistä, niin tämän pelin lähtökohdat ovat täysin naurettavat. Pelaaja on itse Noah, jonka tarkoituksena on rauhoittaa kaikki arkin pillastuneet eläimet. Kaiken järjen mukaan myös eläimiä pitäisi olla vain uros ja naaras per lajinsa edustaja, mutta vitut. Suurin osa näistä on potkivia ja sylkeviä vuohia, joita rauhoitellaan mitenkäs muuton kuin ampumalla ja hyvin omaperäisesti unettavilla hedelmillä. Onkin siis turha toivoa, että käteen osuisi ikinä liekinheitin, vaan kaiken maailman muut paska-aseet. Näitä ovat tietenkin erikokoiset ritsat ja lingot, mutta mikä vittu tämä on? Ja tämä saatanan helmitaulu. Mitä helvettiä? Eihän tuossa härvelissä ole perkele vittu mitään järkeä. Ei tuon takaa näe edes eteensä, joten helvetin hienoa ideaa paiskattu kehiin. Montakohan onnistunutta hirvenkaatoa Suomessa tapahtuisi syksyisin, jos metsästäjät nojaisivat silmillään kiväärien perin? Voi Jeesuksen vittu. Peli on myös infernaalisen vaikea, sillä eläimet tekevät aivan saatanallista vahinkoa. Kysyn vaan, miten vitussa pienet vuohet voivat tappaa ison miehen jollain syljellä? Tätä paskaa on siis turha yrittää pelata edes normaaleilla vaikeustasoilla ja kuvitella säilyttävän mielenterveytensä. Hyvä, että ensimmäistä kenttää pääsee edes läpi toiseksi helpommalla vaikeustasolla. Pelaajan pitää syödä joko rauhoittavia tai pudottaa vaikeustaso Super Easylle, joka nimenä jo vittuilee päin naamaa. Haista sinäkin vaan vittu paska. Minäkin pelaan tätä ainoastaan sen vuoksi, koska on pakko. Kukaan helvetin täysijärkinen ei suostuisi tähän vapaaehtoisesti, jotta saa ampua ritsalla vitun vuohia. En tiedä, onko tätä nyt hyvä sanoa, mutta minulla on natseja ikävä. Peli koostuu 6 naurettavan pienestä episodista. Naurettavia siksi, että ne sisältävät vain muutaman kentän ja pomotaistelun. Myös episodien pomona nähdään kaiken maailman eläintä, kuten apinaa, kengurua ja niin edelleen. Peruseläimistö monipuolistuu mitä pidemmälle peliä mennään, mutta ammuskellessani kaiken maailman vuohia, karibuja ja strutseja herää filosofinen dilemma. Jos uskovaiset eivät hyväksy väkivaltaa ja Noan pitää tämän vuoksi nukuttaa eläimiä, niin minkä helvetin takia on ok, että eläimet yrittävät tappaa Noaa? Mutta mitenkäs ravinto? Eikö tuolloin eläimiä saanut metsästää ollenkaan? Oliko kaikki ihmiset jotain vitun vegaaneja? En jumalauta tiedä, mutta tämä peli tekee minut hulluksi, saatana. Kenttädesigninsä puolesta se osaa olla jopa parempi kuin Wolfensteinissa, joka on jonkin sortin ihme ja suuntavaiston menettämistä tapahtuu olemattoman vähän. Muuten peli onkin täyttä paskaa, edellä mainittuneen vihollisineen, järjettöminen aseineen, joista automaattiset aseet tuhlaavat panokset helvetin nopeasti ja sitten heitellään jotain vitun jyviä. Tekniseen puoleen olisin myös saanut perehtyä paremmin, sillä tulostaulut ja kuolemat vilkkuvat silmissä.
Soundtrack tuntuu pyörivän parin biisin ympärillä, joka rupeaa vituttamaan ensimmäisen tunnin jälkeen. Ja nämä Raamatun tietokysymykset voi painua helvettiin. Ketä oikeasti vittu kiinnostaa? Super 3D Noah's Ark on oikeasti paskaa, ja kaikki trollaajat voivat tunkea ne myönteiset mielipiteet perseeseensä. Koko peli on yksi iso vitsi, mutta mitäpä tulla puohien potkimaksi, kun voi tulla natsien ampumaksi. Tässä oli paskapeli tällä kertaa, ensi kerralla jotain muuta. Se on morjens. Heavy metal on niin upeaa musiikkia, ettei sitä uskoisi saavan aikaiseksi mitään paskaa, vaikka vääntäisi väkisin. Pelisuunnittelija Tim Schaferia voidaan pitää kuitenkin luonnonlahjakkuutena kusemaan hevareiden kengille, sillä tämänkertainen paske on nimeltään Brutal Legend. Vuonna 2009 Double Fine kehitti Tim Schaferin pitkäaikaisen unelman Brutal Legendin, joka kertoo heavy metal fantasiatarinan Eddie Riggs-nimisestä roudarista. Paskabändin roudarin hommin kyllästynyt Riggs päätyy kohtalokkaan lavasteonnettomuuden saattelemana maailmaan, joka on saanut vaikutteensa vanhoista heavy-albumien kansitaiteesta. Tämän jälkeen alkaa vitunmoinen kirveellä ja kitaralla piekseminen, mikä näyttää ja tuntuu hyvältä. Idea suoraviivaisesta häkkänsläsistä sopii teemaan perkeleen hyvin ja meno alkaa lupaavasti. Kotvasen kuluttua peli alkaa puhumaan armeijan koostamisesta. Pelaaja rakentaa Riggsin avulla mossaista oman sotajoukkonsa ja riehuminen monipuolistuu muutaman tehtävän ajaksi. Päähahmo liittoutuu matkan varrella muidenkin osapuolien kanssa, mutta yhtäkkiä yllättäen peli muuttuu reaaliaikaiseksi strategiaksi. Anteeksi, mutta mitä vittua? Mitä helvettiä tapahtui mun pelille, saatana? Ymmärrän kyllä armeijan johtamiskonseptin, mutta miksi reaaliaikaista strategiaa on sotkittu kolmannen persoonan genreen? Sama kuin tunkisi hillopurkin perseeseen. Se ei vaan nyt vittu kuulu sinne. Peli ryhtyy mussuttamaan, että bändilava on tukikohta, jossa rakennetaan yksiköitä, ja yksiköitä ei voi tehdä ennen kuin on faneja. Mitä vitun faneja? No niitä faneja, jotka saadaan näistä henkiä sikiävistä pikku tulivuorista, mutta ensin niiden ympärille pitää rakentaa torneja, suojella niitä, rakentaa yksiköitä ja lähettää niitä sotaan, tuhota viholliskusipään torneja, rakentaa uusia torneja niiden tilalle, kaikkea pitää suojella ja rakentaa ja vittu saatana mitä paskaa! Strategiaosuudet eli niin sanotut pomotaistelut ovat yhtä edestakaisen ravaamista, koska tätä koko helvetin sirkusta hallitaan yhden miehen selän takaa. Edes myöhemmin saatavat siivet eivät auta emokissan vitun vertaa. Kriisi tuolla, kriisi täällä, mene tuonne, mene vittu tänne. Kaikkia ei voi nähdä, kaikkialle ei ehdi, ongelmat kasautuvat ja kusi on noussut kohta kaulaan asti. Näkymä on yhtä rajoittunut kuin tutkisi taivaan kantta jollain vitun mikroskoopilla. Tai sama kuin norsu yrittäisi työntää kyrpäänsä pullon suusta sisään. Tai vittu niin kuin Lars Ulrich yrittäisi olla Metallican rumpali. Mutta mitä muuta Brutal Legend on kuin pelkkää typerää strategiointia ja kirveellä pieksemistä, joka ryhtyy hiljakseen tympimään? Ei oikeastaan paljoa enempää. Ympärillä on silmänkantamattomin vitun upea miljöitä, mutta ilman mitään kunnollista tekemistä ei voi muuta kuin katsella maisemia. Tämä hidastaa peliä tarpeettomasti ja kenellekään ei ole kivaa ilman kunnollista toimintaa. Sivutehtäviä kyllä löytyy, mutta ne ovat tyyliin aja kilpaa, suojele kamuja, tapaa näin paljon sitä ja tätä, joten homma toistaa nopeasti itseään. Tehtävistäkään ei saa kuin kourallisen verran pisteitä, jolla voi ostaa onnettomia päivityksiä Riggsin varustukseen ja taitoihin harvinaisen selväpäiseltä Ozzy Osbornelta. Tulikirves polttaa vihollisia. Wow, wow, wow. Tietysti vaikutus on sama kuin tumppaisi tupakalla perseeseen. Pelissä on kuitenkin kaksi hienoa asiaa, ja ensimmäinen niistä on tunnettujen hevimiesten sivuroolit. On helvetin hienoa nähdä ja kuulla edeltä mainittua Ozzy Osbornea, edesmennyttä Lemmy Kilmisteriä, Runawaysin Lita Fordia sekä Judas Priestin Rob Halfordia. Mutta Jack Black oli virhevalinta. Jack Blackia ei voi rinnastaa mitenkään heavy metallin, mutta valitettavasti hän oli pakonomainen valinta aikana, silloin kun mies oli kuuma nimi kaikkialla. Jos tämä Amerikan lihava, mukahauska ja ärsyttävä Janne Kataja osaa olla pelissä jotain niin helvetin ärsyttävä naivilla persoonalla ja huonosti kirjoitetuilla vitseillä. Toinen hyvä asia on metallibiiseistä koostuva soundtrack, mutta sen liittäminen tämmöiseen poskipaskaan on oikeastaan pyhäin häväistys. Loppujen lopuksi Brutal Legend jäi kaikille helvetinmoiseksi pettymykseksi.
Pelin olisi pitänyt ottaa vahvasti vaikutteita Dynasty Warriors-pelisaagasta. Nyt meillä on peli, joka ei tiedä, mitä se haluaa olla, mutta minä voisin kertoa olevan haisevaa paskaa. Tässä oli paskapelit tällä kertaa, ensi kerralla taas jotain muuta. Se on morjens. Leisure Suit Larry on nimi, joka tuo hymyn kaikille seikkailupelien ystäville. Kun alkuperäisten pelien kehittäjä Sierra sekoili itsensä vaikeuksiin, kaikki meni päin vittua ja nimestä tuli kirosana. Tämänkertaisessa katsauksessa meillä on hyvin kuvottava seikkailu pornoelokuvastudion kulisseissa, eli Leisure Suit Larry, Box Office Bust. Unlove oli 80-luvulla seikkailupelien kärkinimi ja isähahmo. Mies oli osallisena monien legendaaristen seikkailupelisarjojen syntyyn. Näitä olivat muun muassa Space Quest, King's Quest, Space Quest sekä tietysti Leisure Suit Larry-saaga, joka kertoi surullisen huvittavan sinkkumiehen naisseikkailuista. Larryt muistetaan etenkin pikkutuhmasta huumoristaan, ja Unlovin osallisuudella oli suuri vaikutus pelien suosiossa pysymiseen, kunnes vuonna 1996 pelejä kehittänyt Sierra myytiin eteenpäin ja alkoi vuosia kestäneet uudelleen organisoinnit. Tämä sekoilu syöksi Sierran yli vuosikymmenen kestävään alamäkeen, jonka alkuvaiheella useat sadat ihmiset saivat kenkää. Unlove oli yksi heistä, mutta Sierra jatkoi yhä Larryjen kehittämistä, jonka myötä syntyvät perseraiskatut Leisure Suit Larry, Macmacam Laude sekä vuoren huippu Box Office Bust. Jostain helvetin syystä myös pelien päähahmon Larry Laffer vaihtui lukioikäiseen veljen poikaan Larry Lavitchiin näihin kahteen viimeisimpään peliin. Alkuperäinen Larry oli puhtautta neroutta, joten hänen korvaaminen oli uskomattoman kyrpäliike. Hei hei, meillä on järkyttävän hyvä hahmo, mutta jos heitetään se vittu susille, koska mulla on vaan nyt sellainen syy kullissa. Mitä vittua perkele? Hahmon vainon myötä tilalle tuli myös Adam Sandlerin tyylistä pillukakkapanovitsia sen törkeimmässä ja ala-arvoisimmassa muodossa, joita edes minä en pysty kirjoittamaan näihin arvosteluihin. Tämä ei ole ihme, sillä käsikirjoittaja Allen Covert on itse asiassa Adam Sandlerin kaveri, joka on vaikuttanut lähes jokaisessa tämän idiootin elokuvassa. Siinä missä Loven huumori oli vihjailevan tuhmaa, Covert hakee huumorinsa puolestaan hevosten nussimisesta. Look at my face, not that horse's ass. Wow. Ilmeisesti hänen omia fantasioitaan, jotka on vaan vittu nyt pakko kertoa kaikille. Yleisesti tarina pornoelokuvien tekemisestä on kauttaaltaan helvetin ala-arvoinen, yhdentekevä sekä lapsellinen, eikä onnistu naurattamaan sekuntiakaan, kuten Sandlerin leffat. Lärrypelit olivat aikoinaan tekstikomentoja sekä point-and-click-mekaniikkaa hyödyntäviä seikkailupelejä, vaan tämä paskaleja on aivan jotain muuta. Se on enemmänkin verrattavissa Spyron kaltaiseen kolmannen persoonan tasohyppelyyn, mutta helvetin raivostuttavilla kontrolleilla. Jo ensimmäinen tutoriaalitehtävä aiheuttaa vitun pahan laatuista aivosyöpää, ja tiedät, että tulet itkemään, ähisemään ja kiroilemaan enemmän kuin minä syödessäni salaattia. Jos missään on surrealistisin ohjaus, niin se on tässä pelissä. Sinä voit nähdä hahmon ja hänen ympäristönsä, mutta samalla olet kuin toisessa ulottuvuudessa, jossa ei ole oikeasti kumpaakaan. Kuolemat ja putoamiset ovat yhtä saatanan varma asia kuin ripuli on märkää paskaa. Asia ei lievennä se totuus, että tasohyppelykohtauksia tulee koko vitun ajan, ja jokainen niistä saa turhautumaan entistä enemmän. Box Office Bust on kuin SS-natsi sairaanhoitajan asussa, joka pakottaa neliraajahalvantunen kiipeämään portaita ylös. Se tuska ja se vitun kärsimys on suorastaan infernaalista. Toisaalta en yhtään ihmettele, sillä mitäpä vittua pelin kehittäjä Team 17 ymmärtäisivät kunnollisen kolmiulotteisen ohjauksen päälle. Tyypit ovat tehneet ikänsä lähinnä kaksiulotteisia Worms-matopelejä. Tämän näkee myös grafiikassa, joka on niin rumaa, että hahmot näyttävät enemmänkin irvikuvilta kuin ihmisiltä. Jätkät näyttävät sisäsiittoisilta seksuaalirikollisilta, ja naiset... onhan niillä kyllä tissit, mutta mikä vittu niiden päitä vaivaa? Kaikki ämmät näyttävät lähinnä 50-luvun suippopäisiltä avaruusolioilta. Mitä vitun sammakkoja nuo on? Silmät on niin kaukana toisistaan, että eteenpäin katsoessa näkisi oman perseensä.
Noista naisista seksikkyys on niin kaukana, että ennemmin työntäisi kyrpänsä vaikka vannesahaan. Mitä tästä pelistä voi muuta sanoa kuin paska, paska ja vielä kerran vitun paska? Box Office Bust on niin oksettava, ettei siitä löydä yksinkertaisesti mitään hyvää muuta kuin ettei sitä ole pakko pelata. Box Office Bust unohtaa juurensa niin totaalisesti, ettei vanhoista ajoista ole mitään jäljellä. Ei edes musiikkia. Kyllä, tekijät eivät ole säilyttäneet edes legendaarista Lärryn teemamusaa, joka on jo itsessään rikos. Minä olen korkein tuomari ja lausun päätelmässäni, että pelistudion jokainen runkkari tulee marssittaa hevosten nussittavaksi ja he eivät saa eläissään enää koskea muihin kuin matopeleihin. Mutta tässä oli paskapelit, ensi kerralla lisää sontaa. Se on morjens. Tissit ja perseet ovat aina hyvä asia, mutta entäs jos niistä tehdään videopeli? Luonnollisesti ne eivät tarjoa hirveästi sisältöä, ja muutakin pitäisi olla. Mitä jos pelataan vaikka turhia minipelejä ja kerätään samalla bikineitä? Tätä paskaa tarjoili Team Ninja pelissään Dead or Alive Extreme 2. Monista Ninja Gaiden sekä Dead or Alive -taistelupeleistä tunnettu Team Ninja kyllästyi 2000-luvun alkupuoliskolla pelkkään taitoa vaativaan turpasaunomiseen ja halusi tuoda ihmisille asteen rennompaa menoa. Team Ninja kehittikin seksikkään lentopallo-spin-offin Dead or Alive-mäiskintäpelien kauniista naisista, joka sai nimekseen Dead or Alive Extreme Beach Volleyball. Peli julkaistiin ensimmäiselle Xboxille, kun taas jatko-osa Dead or Alive Extreme 2 julkaistiin Xbox 360:lle. Siinä missä sarjan ensimmäinen tuotos oli keskittynyt täysin lentopalloiluun, Extreme 2:n kohdalla suunnitteluvaiheessa tekijät ajattelivat vain kulleillaan. Tuloksena oli huorahtava, halpa aurinkolama paskoilla ranta-aktiviteeteilla. Toisin sanottuna kyseessä on palapeli, jossa huomio on siirtynyt lentopallosta tissifysiikoihin ja päälle liimattuihin erilaisiin minipeleihin. Pelissä on paljon kaikkea, mutta samalla ei mitään. Ei edes tarpeeksi materiaalia vetää käteen. Kaikki alkaa siitä, kun tämä karseen ylinäytelty tuntematon ADHD-parivaljakko saa Paratiisisaaren nousemaan merestä, tyylillä niin kuin mitä vittua. Pian pelaaja pääsee valitsemaan mieleisensä tissihirviön ja tutustumaan saaren antimiin ja mahdollisuuksiin. Lomasaarella on muun muassa vitun kalliita kauppoja, joissa myydään Tokmanin kaltaista turhaa paskaa ja bikineitä, jotka maksavat purjeveneen verran. Toki mitä vähemmän kangasta, sitä enemmän nollia perässä. Tuon kaltaisella voittomarginaalilla jokaisella riistoporvarilla olisi jalkovälissä nyrkin kokoinen vaahtopallo. Alkuvaiheessa päästään myös tutustumaan muutamaan aktiviteettiin, kuten lentopalloon ja vesijetteilyyn. Yleensä aktiviteetit ovat jonkin sortin kisailua toista tekoälyidioottia vastaan, mutta lentopallossa asia on toisin. Kentällä onkin kolme tekoälyä, joista yksi on joukkuetoverisi. Kilpakumppanin saaminen ei ole kuitenkaan yksiselitteinen juttu, vaan asia on pitänyt toteuttaa mahdollisimman pillumaiseksi. Kun ensimmäisessä osassa pelaajat valittiin simppelisti hahmovalikosta, niin nyt tiimitoveri pitää kosiskella mukaan. Kaikilla saaren naisilla on tietysti tonneittain hiekkaa pillussa, ja vastaus pyyntöön on yleensä erittäin hapan. Vittu nyt ei käy, koska siit! No ime sinäkin sit vittu kyrpää, saatana rantalahna. Antamalla lahjoja voi toivoa parasta, mutta usein sekin tuottaa tulokseksi vain pelkkää paskaa. Kun tiimi on vihdoin kasassa jollain helvetin ihmeellä ja päästään lentopallon pariin, niin totuus iskee nopeammin kuin VR-junan vastaan juoksijan naamaan. Lentopallolu on kamalaa kahden napin hakkaamista ja kamerakulma on pelkkää sianpillua. Surkea kuvakulma raiskaa syvyysnäköä välillä niin pahasti, että on mahdotonta saada selvää, mihin vittuun se saatanan pallo lentää. Tällöin alkaa totaalinen turhautuminen ja pelikentällä edestakaisin sahaus, joka muistuttaa sokean jäniksen pakojuoksua. Vittu mitä kusireikää. Lentopallon karsea pelattavuus on tosin vain esimakua. Suurin asia, mikä pelissä mättää, on nimenomaan se tyypillisen surkeiden pelien yleisongelma, eli fiaskomainen ohjattavuus, ja sitä tämä on läpeensä täynnä kuin huoramulkkua. Jokainen helvetin minipeli alkaa useilla epäonnistumisilla, koska pelaajalla ei ole mitään vitun käryä, miten minipelejä pelataan tällä paskalla ohjauksella, ohjeistuksesta huolimatta. Jokaisella minipelillä on siis oma uniikki surkea ohjattavuus, ja pelaajana olen niin vitun otettu, että tekisi mieli syödä sankollinen kusista kissan hiekkaa. Kattokaa nyt vittu tätäkin saatana. Eihän tässä oo vittu mitään järkeä. Miten vittu sinä ohjaat tätä perkeleen kameraa? Voi vittu!
Tietysti suurin osa minipeleistä pitää ostaa pelivaluutalla, ja surkein näistä on ehdottomasti vesiliukumäki, joka suorastaan vittuilee pelaajalle. Ensin näytellään kilttiä ja kivaa, kaikki menee hyvin ja sitten viskataan kuin rukkane hevon vittuun. Ei saatana, perse, vittu, voi vitti, voi vittu nyt. Noniin, äi, vitun lehmä, perkele. Kun minipeliperseily vituttaa, voit aina mennä illan tullen tuhlaa kyhnysi kasinolle. On rulettia, yksikätistä rosvaa, pokeri. Hei, mitä vittua, minkä takia sä otit kaikki loppukortit vekeen? On tämäkin saatana kasino. Peli on yksinkertaisesti yhtä pinnallinen kuin se jokaisen tuntema teiniklubien vetyperoksidilla hapotettu pissaliisa. Sekä yhtä halpa. Extreme 2 perusperiaatteena on lomailla kerätä rahaa, pitää hauskaa, tälläytyä hepeneisin ja pyllistellä auringonpaisteessa. Kunnes koko paska on yhtäkkiä ohi. Päivät juoksevat helvetin nopeasti, joten käynti altaan reunalla tai minipelin kuseminen maksaa noin 6 tuntia päivästäsi. Näin ollen pelattavaa onkin vain vaivaiset 1,5 tuntia. Dead or Alive Extreme 2 oli häikäilemätöntä rahastusta pelkillä tisseillä, jotka menivät kaiken edelle, kun puhutaan laadusta. Käsittämättömämpää on se, etten tiedä tänäkään päivänä, mitä kullini aikoinaan ajatteli, kun maksoin pelistä 50 euroa. Mutta se opetti yhden asian. Jallu maksoi vain 9 euroa. Tässä oli paskapelit. Se on morjens.